No aina niin kalliita. Sillä Kaikki faktorinyklovet on kyllä kalliita. oma ehkä koodaan. Ehkä. Ei oo tietoa. Kyllä se koodaan, mutta ei 100%. Mä voin. Mulla on vaan MV. Mulla on vaan minimalva. Ei oo VV. Santtuna P250. Vähäkki pistää hanskat lihakseen, niin seuraamaan joo. Ja kyllä mä levarilla voin antaa vipit. Mä nyt oo siis kauheasti kellekään laittanut. Mun serkulla on vipit tänne. Se on aina ollut vipit. Jos me muisteltiin Assyllä levari, kun levari on ollut pikkupoika silloin, kun me ollaan pelattu. Tai siis niinku silloin, kun se on ekan kerran pelannut. Nyt se oli jo vanha ja rähjänen ja kävelykepit ja pyörätuoli. Ledes, palades, smyle. Niin, voit antaa levarille vipit. Onks ne koodareita? Let's make some money. Ei ehkä. Tai ehkä yksi. Aika hyvän näköinen loppu. Hello. Smyle aina. Hello. Hello. Voin lainaa peun. Se on vähän riski ottaa lainaa. Kyllä voit lainaa, jos haluat. What happened? Not a bit of crew working today. Mä tiedän. Onko sulla PKP2? Mitäskin neille varille? Mitä helvettiä? One ramp. One going vent. Hei, meillä on pommi. We have no bomb. Yksi ventti. Joo. We have to go back lobby, I think. Menkää heaveniin. No sulla on pommi on siellä, perkula. Or we go heaven, maybe. Mä tuun heaveniin. Mitäs se oli tossa vissiin se pommi? Oi tossa. One outside city. One vent. Ventes. Two ventes. One outside. Main. Time to blow something up. Secret outside last. Secret outside. Outside. Red and secret. Close right. Tää on vissiin kuitenkaan. Alkaa dodgea mun bulletteja. Niin totta se on kyllä, että voi reverttää. No on se kiva, että lainata, mutta en mä tiedä. Sitten aina on kumminkin. Aina on kaikki riskit ja sit sä oot niinku periaatteessa oot niinku... Ehkä me säästetään vaan ja sit saadaan jossain vaiheessa itessä lähteä. They're gonna rush something. One on garage. Nyt mä seinän läpi päällä. Hit. Tulevat myöhemmin. Where's the last? Mennään rampi. Kutti ehkä. Oliko sillä ase? On. Vissi, ehkä. Savuta sinkkoja ja polta tuplet, ota tuplet vaikka haltuun. Oli siinä jo. Oli valmiin. Oli varmaan 9 noin suunnilleen aika tarkkaan. Aloitti pelaamaan. On se niinku kokeilu aikaisemmin, mut niinku joskus kuukautena varmaan. Sit niinku aktiivisesti alkoi pelaa 9-vuotiaana. Se on laaveepää, alkan täytyä. Okei. Jäi. Oota, oliks se laaveepää?
Vissiin. One... Outside, yksi on... Heaven, I think. Ei se, Ei, se heaven, oli skoutti, mut Blue, heaven. mä tuun selkäästä. Heaveni se on. Vitsi. Vieläkin se on, ei oo hypännyt alas. Se on siinä niinku catwalkilla, niinku, onks se joulu vai miksi sitä kutsuu? Se tuli Clearavent. Niin, Miksi se jos tiesi, ois vika on ollut ottanut- We pihalla. hit 3 entries, guys, and you still stop. Just fucking push. Blue, don't be afraid of dying. We tried, but we were outside. Yes, but Blue, all Blue did is killed his teammate and he stayed behind. Bro, we were bullied. Mä sanoin, että mä menin hakkaassa sinne pihalle. Se oli tällä kertaa skouttimassa. Melkein meni. Se oli taas Niin. body kuitenkin. Ihan ammuin nyt vanta tuohon pihalle olevaan. Hello. I have transportation. 2 there. Maybe go A. Go away. I killed 20. Oh shit! Oh heaven! Wait. Boat run. Side. Go vent, ei. Go vent. Bro. Switch guns maybe? Oh. Se on... Level vent. Oh joo, Ai level on kyllä aika... Toi ramppi tulee... Nice. Mulla oli ventti oma savuttaa, se ei jää nähdä mitään. Moiran kädessä alkoi juoksua sinne. Kiksit on vähän sellainen, että todella makeeta, tai kiksi voi olla myös... Kiksi on, kutsutaan niinku mopon käynnistyspolita. Joo, kyllä mäkin muistan silloin joskus Gameplay. Ollaan... Tuolla loppu vittu. One down, Main. one is B. Maybe secret was out. Radio EVP. How old are you, bros? Kiva soti. Check his team Side. profile if you want to know his age. How old is this Goody? Check his team profile. Hei, saanko mä AK? Heitätkö mulla AK? Vitsi sä menit levittää sen vielä. Mä yritin mennä 98. levittää se tappas. Yeah, he's pretty good. He's my son. Yeah, but 98 aim. Yeah, and And I- question mark, I- you can't. Maybe you know. why you can't? I have 96 or 97. Of course not. The Donk has 96. You think you're better? No, you can if you play like Premier, you can get height. I also have 95 blade, but look at my shooting. Yeah, but look at level shooting. I didn't see because I was always alive. Sorry. Yeah, but he's good. He's not cheating if you think that. Yeah, but 98 aim. He's good. You can check his TikTok and YouTube, and he helped me playing with Dokan, Okay. Renian, and Made out. yksi on joulussa. Okei. Tuolla on red. I killed Ram. Mä tapaan 2 Ram. Outside one red. Otapa huuttipuski. I have Ram. Red blue. Oh, one hell. Hell, there. Niin, you can come watch the live. We are live in Twitch. Okay.
Phantom Forcing. Planting the bomb. There is Twitch. Watch out the bank. He can come double doors. Behind you. Kumman lempikartta? Levukamu. Fucking hell, mate. Bad timing. Niin, mun nimi on GM ja How old are you? 12. You can check his... Yeah. He really play with Donk. What? Doc. Oh, Don't sign it. Don't sign it his profile. Nice. They get in our way? That's their fault. Mikä sun lempikartta on, kysyttiin? Here on there. Close to mid pushing. 2. One more red. Mid! Mikä Oh, mid? he's red. Vitsi mid! Trump. Voi puskea vielä lisää, kun varoittee huttituuloa samaan nyt rampilla. 2 kuoli pihalta. Voi olla aula. Oh, one heaven, I'll jump down. Go take double doors. Ootte live. Niin. Cover me while I plant. Ne yritän aina lukkaa. Siis mitä tää oma tekee? En mä tee trollas. Nice try. Mä veikkaisin, jos levu niinku ei ois bännätty Faceitistä, niin... Tai sehän oli 2.2. Heitä mulle alkaa. Niin, mä veikkaisin, että joku 2.7 varmaan ois sellainen ehkä realistinen. Tai 3K:kin vois olla periaatteessa aimaamisen perusteella, että jos se pelaisi niinku just duona munkaan, niin voitais me ehkä ollakin 3K. Et helposti. Levuhan pärjää mulle aimissa jo. Mut sit niinku joissain tilanteissa niinku... Pushing close, ja. Can someone Get train this me? one, get this one. Can you anything outside with me? I'm low. Oh, I'm dead. Ei pysty tuolla ollenkaan. Se on EU-lakisääntö. Ei saa... Secret No, last. ala. Secret out. Mä näen. Cover me while I plant. Sä voit savuttaa maini, jos pystyy vielä. You can be Maini- here. En. Grenade. Flying down some fire. Heaven Meni soon, heaven, maybe. savut. Throwing smoke shield. Savut. Level watching me. Main. He pushing through. Can be through. Can be them. He's down! Joo, tuli läpi. Se ei oo plänätty sulle sitä. Yeah, Nightbot has sun. Niin oli imppa joo, mut CSGOssa oli helpompi päästäkin myös 3K. Siellä oli ihan sikana oli 3K:ssa Come porukkaa. on, let's go. Siis ihan mitä vaan mä teen, niin mä lapan vihuja. Vaikka mä menen tälleen sekoon. I have one main. I want radio, I think. Maybe radio was out. No. Joo, mä en Älä ole lämpää sit meidän. levetä ennen kuin mä ulkona. Ja tää kahvan ja tullaan Joo, oli se CSGOssa joo. Jotenkin kun monessa oli 7K ja jotain. Niin, no joo, silloin huomasin, että silloin oli kyllä helppo saada elää. Se oli ihan
Tsehnikin silloin alun perin joskus, ja sitten joku puolalainenkin oli melkein, pääsköhän se 8 ikinä. Monen sillä oli iso elo vissiin. Mut varmaan niin kuin mä sanoisin, joo Dokki oli kans. Oli Assylläkin vaan. Fire in the hole. Throwing a Molotov. Tulee se. Blue, blue, blue. Karas. Siis vitsi, radio! Niin joskus... No en tiedä, on nyt kun tulee näitä eloresettä, niin en mä tiedä. Do we oikein. rush No, no, B? Because they have viutelit 2 scouts. Se on tää tyyppi. Miksi miksei Level Levu on hyvä. Levu on hyvä. Rush B ramp, guys. Fortniteista Because myös. they have 2 scouts outside. Niin siis kyllä Jokaroni on 3K puskenut se. Mä oon puskenut Jokaronin Ai, radio ja vihu nyt heti kun on puskee sitä kunnolla, niin vihu tulee puskeessa. Se puskee koko ajan tuota radio. Siis pushin radio Afrikkaan. Can you smoke? Close left and close Can you right. smoke? Abort. Yeah. Perfect. Kuka ei savuta? Mä katsoin, että omalla oli savu kädessä, mutta sitten se ei heittänytkään sitä. Mä katsoin hyvän ei sulle. Mä savutan Onko maina. savu meissä? Smoke meissä. Ovi levittää! Voi olla hyvin. Hyvän. Rampi 1. Vitsi se tuli. Sitten voi savu. Joku. Niin siis, mä sanon siitä 3K 2018, niin... Milloinkohan mä sain 3K? Ekan kerran. Varmaan 2018. Ja paha sanoa, kun mä en oikein osaa sanoa, onko se ollut niinku parempi. Mä oon varmaan ollut... Ehkä mä olin ihan hyvä ampuun, mutta mulla oli kyllä aivoissa oli kyllä paskaa silloin. Wait for him to push. He's pushing every round a radio. Onko Levu niinku hyvä, että sillä on PR vai niinku konsoli pelannut hyvä? No siis ei se oo ikinä oikein pelannut niinku PRää. Jos on jollain on vähän power rate ranking, se on niinku jos sä pelaat tournamentteja, niin saat yleistä kauheasti, niin tuon mä ollut top 300 Unrealissa, että se on paras achievement, mitä mä ikin saan Fortniteissa. Maini kyllä levittää, mut... One city. Mä oon peittaa. Täällä on monta ulkona. Täällä on monta ulkona. I'm so blind. Oota mä tuun. Täällä on joo, täällä on monta ulkona. Täällä on ovi. Joo, Mä mä yritän oon nähnyt pahaa. pommin. Joo, siinä näkyy. Täällä on 2. Bossi kattoo. Okei. Yksi on bossi siellä. Vielä oli yksi jossain CT. Mun mielestä sekin oli bossi. Se oli puskenut. Taas se puskee. Siis Paljon maksaa ketku mutelle, mitä? Häh? Mut sit taas niinku kaikki, jotka sanoo, että ei oo kauhean vaikee, niin kaikki on ollut paskoja silloin 2018, niin kyllä kaikki on kehittynyt. Mut sit taas niinku määrällisesti 3K on paljon vähemmän kuin silloin. en muista, mä ajattelin, että level 10 on hyvä. Grabbing gear, let's go. Niin. Siis kun katsoo itse level 10 Level 10 on monesti se ensimmäinen saavutus, mitä haetaan Facetissa. Niin. Nousee. Aina nousee. Joo. Ai door. Yksi terroseessa. Ramp. Siis mitä taas tekee? Mä Vai kyllä, ei? siis mulla Trumpille tulee, niin ovella on 2 äijää. Siellä oli 2 rampia, eikö se ollut 3? Ne oli ryhmät, niin mä tapoin yhden, että kaikki niistä meni pois. Mut on nyt tää on nyt tällaista hauskampi, katsotaan mihin tää johtaa, et ei me siis niinku turhaan stressata siitä, että tulee siis tulevaisuudessa on meillä se koulu ensisijaisena ja katsotaan miten koulu menee ja katsotaan mihin se johtaa. Niinku... Lokin. Ostiks mä? Miksi sä ostit? Säästänkö? Mä säästän. Oh.
Outside push. Ohi se on... Mitä mä en nähnyt? Voit se Miu kantaa vähän paremmin? Sulla on 21 härkää. Pitäisikö mun nyt vähän katsoa vähemmän chattia? Kaikki omat siis. Nyt pitäis Täällä. vähän... Iskää kannetaan. Meillä on yksi, joka on 3, 11, 5, 11, 8, 11, 14, 11. Guys, we need to wake up. The kid is guarding us. Let's go. Mä haluaisin voittaa. Mä tiedän, että mä pelaan. Ja Toma veti Siilo. Korsen. Just moving outside. Siilovan. Siilovan. One ramp. Radio on. Oh. One door watching you. Out. Door red. Bombas lobbyssa. Hot. I'm pushing radio. Wait. Mä pusken. Mä tapaan just. No, hatti tulee ovi. Vitsi! Siis... Mä en tiedä miksi me menee nyt piikkaille, että Yksi seko. Joo. Oho. Saat varmaan pikkukevät. Sä voit ostaa enemmän, kun sä menet täysin Joo, loppuun. mä tuolla. Go saman rampaikan mei. Okay. No siellä oli rampi tässä jo. Ei olla. Miksi meitä oli vaan 2 tässä niinku aali yksi vaan? Oh my god. Grenade out. Flashbang. Loppipommi. Outside. One ramp guys. We have lobby. We have bomb. Push lobby, push lobby. Smoke. Grenade. Lähet sä meidän lobby? Secret. One T-ruumaa. Mä en peittää peittiventillä. Joo. Älä vitsi. I'm blind. Me nyt kuollaan kyllä yksi täällä. Mut sun pitäis melkein kattoo ovea, jos sä haluut niinku... Can be ramp. Nice. Hyy saakeli. Säikä. Can be ramp. Mä teen näin. Se pääsee kyllä. Joo, jos mä kuolen, niin se puskee sit. Joo. Nyt mä katon tästä kulmasta. I think last heaven. Counter-terrorists win. Reload. Get reload. Sieltä tuli Amazon Delivery. Ja on myös 3K-elo, jolla on 16.9. Se on mihin totta. Kenelle toi puhuu? Watch out. These boys have got a bit of an arsenal. They don't mind Mä luulen, että siis... Se puhuu susta vissiin. Mä sanoo Oh, we have any playing outside? Smoke. I go down vent. Grenade out. Mä tuun secretista. I go... Oh, okay, no, jotenkin. Throwing smoke. Come on vent! What? Miten se tuli vent? Orange, who is vent? No idea.
No vissiin räjäyttää ventin samaan aikaan kun Down räjäyttää. B1. 16.9 on periaatteessa parempi Vents. kuin 4/3, sä näet enemmän. Se on vaan niinku oikeesti tottumiskysymys. Alun perin varmaan lähtenyt siitä, että pyöritti paremmin peliä. Ja vihut on vähän leveämpi. Come behind them. On site. Vent. Planting Come A. behind, yeah. Voi olla aulas. One lobby. Both should be half. Oma tulee heaveni. Deploying Can be hard. Can be side, can be hard. Voi olla CT-venttikin. Nice. Annan kiva one-tapia tällä viholla. Did you check the stream? I'm playing, bro. Did you still check? Yes, he's good. He's very good. I will prime swap, prime sub Twitch Prime. Oh, nice. Is he your son? Yeah, he's my son. Ready area. Outside. Laying down smoke. I think I'm lobby. Throwing grenade. Meni outside. One lobby. Mikä ajoitus? Yksi pihalla. Vitsi! Miksi se meni tolleen? Görä. Miksi mulla menee levittää tolleen? Mä Planting A. Main or door, I think. Mitä helkuttia? Isken piikelo. CSGOs mä olin 3.9K ja se on mun piikelo. Ja Throwing CS2 se varmaan oli piikelo 3.3K. Siis mä oon bottomi. Ketkä kaikki vastapelit yksi on siis Tevu Pelas, Pekko, Slovi, Karkee, PC Gamingin omistaja. Mä en muista ketä vastais pelasta. Mä puskan ready. Tää on mä readyllä. Mitä mulla on se? Yes. Time to shove off. Mä Ei vitsi mä missasin se sova. incendiary out. Näkyy. Flashing. valotan, mä tuun valottaa sen, että lähti valo. Yeah, push it. On top of me. Toppa meni ja... Mä oon ihan valoissa. Joku heitti Joku valo. heitti valo. Yksi oli one low. Näkis. Vitsi mä missasin Cross. savu iteltäni. One secret. Joo, ja en mä oo pelannut koko viikonloppu, tää on vähän ehkä hakemista. Miksi tää pitää näin paljon metallia, kun ne kuulee se siellä? No. Olettaa tän secretin. Ei aloitakaan. Heittikö ne savun venttiin? Eikö? Se poppas tossa. Se poppas ventis, kun se... Häh? Se poppas ventis. Nähtiin simple. Niillä joku sai lippiksen, tai siis lippiksen ja kaikkien nimmarit. Pitääks mä ostaa? Mitähän mä voisin pelaa haulikkoa tossa hutin päällä. Mut simple oli aika vaikea, me siis silleen niinku ohimennen nähtiin, mutta ei me käyty moikkaa sitä. Oli mahdollisuus. Mut Ennisellä oli siis, kun sehän oli se hyvä, että kun miten se suoritti
ei siinä haittaa vaikka hävii niille, kun paperilla on niin paljon parempi joukko se PC Gaming. Se, että ne pääs pelaamaan vastaan ja suoritti niin hyvin, niin siitä vaan niin on näyttöä paljon pärjää. Ja tuli esille pari nuorta silleen bailulle, joku Mikkonen ja sit se ennen sen pelaajista tuli muutamia. Ja mietti jotain Mikostakin, se on 15-vuotias ja nyt se on pelannut niinku simplejä noita vastaan tuolla noin, niin on se nyt aika kova juttu. Throwing fire. Outside. Throwing smoke. Flashbang. One low. One low. Incendiary. Pushing hot. Coming hot fast. Mining. One outside. Outside one. Flashbang. Ei sitä, ei me... Joo, klikki on hyvä pelata. Oulussa on, tähän se juna maksaa hirveästi tulossa tuonne. Voitti Dessulla Mikosen, mutta se hävisi Mikoselle 1-1, se oli parilla pistä. Molemmat oli tosi tasaisia. Levu voitti Dessulla ja Mikonen voitti Riflellä. Se päätti jotain niinku... En mä pärjää, mä en oo pahoillani. Meidän on pakko ostaa. Mä taas niinku dinkkasin jotain. Ihan sama mitä mä teen ja yritän voittaa rundeja, niin kaikki muut teistä kuolee. Siis... No, se on, mä oon paska. Mitä peittää, älä mee ekana. No niin, mä oon peitannut. Viitan saakka. Oraisak. No. Flashbang. One door. Mä menen ventis. One more hop. Ei oma puski, miksi se Se taas puski? Nyt tuli kyllä puskee. vire. Taking go still back to A. Ai, saatan vielä. Vitsi mä... Joo, siinä on borderit mitä on tullut. One down. Down B. Planting. Se on tuossa oikealla. Miksi nää kuttaa tuplia haltuun? Ei jumalauta. No one double doors. Näin toi vähän. Yksi vielä. Vittu. Ei, se on, siis ei pysty. Tää on GG. No, siis kun se on niinku, se on, Faceitti periaatteessa antais pelata, meidän pakko ostaa. Haluut sä rifleä, onks fiilistä rifleä? Joo. Ai sä et rifleä. No, osta, no, mä vedänkin itekin rifleä. Mä en voi suoraan astella. Siis tos me oltais voitettu, jos oma ei ois Niin. puskenut. Me saatiin entry ja... Se meni piiraan aine, se meni puskeen ja se olisi lisää tappoa. One more door. Ei tullu, ei oo neuvona. Mulla on mun konna. Voi tulla maini, mulla on ovikin, mulla on maini voi outside saman. Pommi on tossa hutis. Jep. Ja puskee. Onko tästä edes Kaksi. En näe. Eikö se ampunut kaksi? Both Joo. open. Both of them Hutti, lobby, they are one bots. Kill them. Eihän bomba. Oh. No voit sä katoo ove. Mä levitän kun sä ammut. Still we can just wait. Yksi hutti. Yksi ovi. Ei mitään.
Rapetti. Joo. Ja mulla ei oo aseesta. Minkähän mä... Cool, you want the gun? I'm on bottom. It's okay. Niin, mä oon kyllä pormistalla, että isä ei oo Let's sen move out. homma. Tulee vissiin. Mä yritän mennä alas suoraan lentisti. Throwing fire. Throwing fire. Grenade out. Throwing fire. Smoke. Top of main. Throwing flashbang. Oh, main. Throwing a grenade. Laying down. And red. One pushing towards hell. Main or hell. Tule hell. Kill heaven. Heaven last lobby. Ovi. Ovi. Sä näit muuta game chatia. Joo, vahingossa. Ovi. Mä veikkaan, et vihu No ei. siis se Oma ei mä tiedä, ymmärrän, mikä on ovi. se... Niin, ei sitä tiedä. Ois se hienoa. Toivotaan, että pysyy kiinnostus ja... Nyt me vaan pelataan, että meillä on hauskaa ja sitten me jaetaan tätä meidän hauskuutta tältä Twitchistä. Tai en mä tiedä, onks hauskaa, kun tulee koodareita. Nyt on kyllä legit peliä, sit mä en osaa pelata. Incendiary out. Throwing smoke. Grenade in the area. Okay, watch out ramp. We have no one ramp, what the hell? Ei oo ketään ramp. Mitä Liilo tekee? Why we have no one ramp? Ramp. Oh no. Terrorist Voi tulla ramp. heaveni, voi tulla. Mä tiedän. Ei pääse enää. Tonne. Ei. Grenade. Ja tuu ramp. Voi vitsi, melkein Pommi rokotti. alhaalla, pommia. Bomb one down. Kiitos. Last dink, I think him. Right on. Päästiin vielä. Siis varmaan niinku... Siis Academy-jengiä levu nyt pääsee ihan varmasti. Varmaan niinku... En usko, että siinä on mitään. Joo. Ei kun olla isä ja äiti. Joo. Alla Ei vaan isä ja isä. Mulla räpätti vähän äsken. Tää tiedetään jo niin. Let's go. Ei kyllä pelaa. Eis varmaan kun saa pois. Can be outside. Smoke outside. Pushing outside. Yeah, maybe you can. On door. Outside more. Up. Oh, two outside, one low. On silo. Silo. Siis mä sanon, että Suomi-tiimissä on helppo hakea enemmänkin sitä kokemusta ja... Ei sitä tiedä mitä Suomi niinku tiimit saattaa tulevaisuudessa tehdä. Low HP top of No se pärjää, täällä on monta lahjakasta nuorta, mistä voisi syntyä ihan hyviäkin pelaajia. Ja... Toinen on, että niinku... Onhan kumminkin level-koulut ja sun muut, niin alkuunhan nyt on hyvä hakea. Miksi siellä... No mulla ei oo kameraa. Siis nyt on vähän niinku vaiheista tää striimaaminen. Me ollaan striimattu niin vähän aikaa. Levu halus ite ostaa joskus kameraa, että ostettiin. Sitten mä oon ollut pitkään tätä striimaamista vastaan, mutta sitten päätettiin ruveta striimaan, enkä mä nyt oo oikein tehnyt mitään mitään. Huono poika. Kyllä porukka haluu näitä mattaa kameraa. Throwing smoke. One lobby. Can be outside. Hot. Mulla on uusi savu oleks kyllä loppuun. Kiitos, pom. Smoke. Can be ramp.
Älä taas rampi, mitä helvet, I'm down. Deploying flashbang. On push. Flash us lobby with bomb. Voi tulla ventistä alas. Can be go vent. He can go vent through the smoke. Half air door. Voi tulla ventistä alas. I'm down. Door. Down vent. Vent. Yeah, I'm going to kill him. He's single door. Don't Nyt on... vent. Haluun AK ja oma polttaa, kun vihon kuolee. Mikä on levun lempijoukko, mihin päästä? Ehkä Falcons. Siellä on monen syviä. Falconsissa on hienoja pelaajia. Voit sä jättää mulle 5-7? Ja heitä mulle itse bossi, mä saan kaikki kamat. Remove any doubts in your head. It's us. Ai siellä oli bossi, joo no. Throwing fire. Incendiary. Incendiary. Okay, maybe. Throwing grenade. I'm watching red. What's up, mate? I'm switching position. Radio. Flashbang out. You hit him with a flash. He's... Nice. What's up, main? I'm watching Bro, main. this voice is incredible. Mä katon kohta It's pihaan. like you're from Disney Channel. What? Disney Channel. No mut siis onhan se nyt... Joo, ne luulee, että levukoodaa. Win. Oh, they are so mad. Like... I just destroyed them again, like wizardly. I don't always destroy, but when I do, you don't have a response. We must work together. Ei, Swartz Sit sun on pitää hyvä vastaan idealle. Sweatertä, niin... Hello, green. Oh, what the fuck? I didn't buy. Miksi ei osta? Mä yritin ostaa autopailua. I have no gun. But I don't need. No, one outside! He's going back. Mene takaisin, juoksi takaisin sinne jossain. Voi olla ehkä siinä vasemmalla, mutta näytti, että se meni sinne. Throwing fire. Varo, ettei meni muille. Bro. Se on lähellä. One man, joo meni Joko. takaisin. Coming outside to main, wait. One garage, he saw me. Mä en oo ikinä kanaliigaa pelannut. Pappaliiga mä voitin mestaruus. Miksi mä en kerran ampua? En mä siis pelannut pappaliigaa. Oh no, nice try. Moi Niko. Niin, kai mä voitin, vissi, mä koodas. Just hold. They are going to push. No ikinä siellä koodannut. Mä en tiedä mistä, kuka edes, mä lensin siitä jengistä jostain pihalle, kun luultiin, että mä koodaan. Sitten mä pääsin toiseen jengiin ja sit luultiin, että mä koodaan silloinkin. Kuka vittu tulee koodaamaan pappaliigaa, halo? 30 vai papat suuttuu siellä, kun joku pelaa paremmin. Mä en edes pelannut paremmin, vaan levittelin. Tuot sen. Oh, Niin, kuka vittu koodaa? Ois kyllä siinäkin kehuttavaa, kun 3 lapsen isä vetää seteellä pappaliin. Frag out! Siis onkaan siitä vuotta tai 1,5 vuotta, niin pappaliiga meni ympäri, kun mä voitin se pappaliigan mestaruussarja, se tulee GME-koodaus ja katsottiin demoja, niin ihan selkeä koodiri. okay.
Tää papat treenaa viikoittain se. Kun me ei treenattu edes, me mentiin vaan levittelemään. Mä sanoin Ivetskillekin, kun mä menin pelaa sinne, että mä tuun vaan levittelee, sinne ei pidä hauskaa. Vent. Smoking! Pakus. Vai onko mä smurfannut? Kyllähän mä oon smurfannut monta kertaa. Smoke! Planted. Niin, siis ei voi, ei siis. Plant. En mä tiedä mitä ne on kattonut, en mä tiedä tiedä. Se oli hauska, mä lensin ekasta jengistä pihalle, kun ne luulee, että mä koodasin. Oma jengi luulee, että mä koodasin. Ramplast. Vitsi. Kato. Onneksi olit mun jengis. 30 pommia, 30 2 KD. Ainakin sain 27 KD.